Terveys vaan kaikille, tässä Tapis Nuori taas ja tällä kertaa jaksossamme onkin Demoman. Okei, meidän aseena on yhden tason granaatin heitin, yhden tason tahmapommin heitin ja ennen kaikkea pulla. Oispa Pepsi-pulla, koska se olisi ihan niin kuin mä näen. Pepsi-pullo, se jumaten juoma, ei keitä mene suomaan. Pepsi. Tuo juvalta ei juoma, ei oo hävi elämän mulla. Oh yeah. Okei, sitten meidän niin asuun kuuluu vapaa- ja ammusmiehen hattu. Itse asiassa sadan tason hattu. Ja sitten alkelien sähkösydän. Että semmoiset varustukset tällä kertaa. Ja eikö aloita pelaaminen ja katsota miten tällä kertaa menee Double Crossilla. Kun pelaamme Demomanilla, tästä tulee erittäin mielenkiintoista. Okei, terveys taas! Nyt ollaan Double Crossissa, jossa on liikunnille 22 pelaajaa. Mut me ollaan häviön puolella, niin tästä tulee oikeesti todella kaunis näky. Katsotaan mitä voimme tehdä estääksemme salkkua jo tuosta vihoisten käsin. Ei mitään, me ollaan kyseessä. Hello! Hello my friend, how you doing today? Pakka! Katimme menikin kuolemaa. Yritimme auttaa, mutta epäonnistuimme. No, ykkäset! Ensi raunilla menee paremmin. Siihen saakka ootellaan. We need more engineers. Just let me. Okei. Okay. Tarvitset lisää insinöörejä. No tänään me ei olla insinöörejä. Joten saat pärjätä omillas. Okei, okay, let's go, buddy! We are Demoman, let's go, buddy! Nyt kokeilemme uutta juttu Demomanilla. En ole koskaan aiemmin tehnyt tätä. Katsotaan, miten hyvin tämä sujuu. Mä näen muutamia tyyppiä tekevän näin, mutta en ole koskaan näyt sitäkään niin pahemmin itsellä käytössä tätä tyyliä. This is gonna be interesting. Hello, Spy! How you doing today? Nyt naurattaisi, jos se olisi sitten niinku kuolevakello Spy. Eipä ole kuolevakello Spy, kuoli kauniisti. Ellehän sitten kämppä täällä jossain. Okei, ei kämpi. Katsotaanpa, etsitäänpä tyyppejä tänne. Amma, kumadella! Oh my god, blablabla. Katsa! Me tapoimme toisemme. Boom! No, mikäs teet? Kaksi kuolemaa, kaksi tappua. Tämä on yllättävän hyvin menevää. Mutta insinööri on tekemässä pientä bunkeria punaisten puolelle, niin meidän pitää mennä estämään häntä tekemästä sitä, tai muuten me ollaan kuseessa. Katsotaanpa, missä hän kulkee. Granatin heitin aikaa! Okei, me ei saatu tapettua, että me ollaan surkeita. Katsotaan, voiko me tehdä jotain, että jos otamme helaa, niin koitetaanpa sitten sama juttu, mikä äsken oli. Oh my god. Taas tuo medic-tiimi. Mikä näitä vaivaa? Tässä on jotakin muutakin kuin tuo. En tykkää tosta. Oh my god. Biolievien salku taas. Meidän on tehtävä jotain. Juuri kun mä luulin, että tämä menee hyvin. Pastilli! Me ei saatu tapettua näitä paus mitkä ninjaliikkeet. Boom, boom! Tee jotain, tee jotain. Hitman Absolution. Tee jotain, do you something. Meidän porukka ei pärjää nyt. Me vaihdetaan servuun joukkueen päästä. Mä en kestä tätä, mutta me katsotaan tämä loppuun. Me pelataan tässä servussa. Toivotaan, että hyvin mennään seuraavassa. Okei, okay, mitäs tänne rakennetaan? Rakennetaanko sitten mitään? Eipä rakenneta. No, minkäs teet?
Uudestaan vaan. Mene Sallier, mene! Me suojataan! Suojaa. Thank you very much. Hey, oh my god. Hello, Kuses. We need help here! We need help here! We have secured the enemy intelligence. We need defender here! Kaljapullaa vastaan ei kannata taistella. Me ollaan alkoholismeja. Okei, katsotaanpa missä tulee ihmisiä. Oi, siellä on ihminen. Katsotaan, hän pääsi pakoon. No ei se mitään uudestavaa. Uudelleen päälle vaan. Katsotaan, miten tämä pääsi. Mitä niitä olla, Engineer? Engineer, tulla tänne tankas. Engineer, tulla tankas. Oh, thank you. Hello. How you doing today? Ei hyvin ilmeisesti, minä juoksen I run away like a little bitch. Okei, me haetaan helaa, me ei kehata olla 20 helalla nyt liikenteessä, me ollaan muuten kusessa. No, ammutaanpa tuonne muutama granaatti, että violi ei pääse niin helposti hyökkäämään meidän kimppuumme. Hyvä. Ei viollisia ainakaan nyt tällä hetkellä, mutta heavy on taas tulossa. Mitä kautta tänään? Käynnistä! Ei! Ei! Okei, meillä menee nyt ihan hyvin nyt tähän mennessä, mutta... Hey, hello, my friend. How you doing today? Ole. Käynnistä. Kuulit. Käynnistä kuin tuo. Thank you, come again. Toi oli hauskaa uudestaan. Kaikki hauska loppuu aikanaan, mutta... Me ollaan ninja, like a ninja, like a ghost. Me ei luovuta tästä niin helposti. Nyt kun löydettiin uusi taistelutyyli, me ei luovuta tästä. Tämä on hauska. Puolustetaan LSPC, että me on meidän tukikohtamme. Kuten näkyy, demomanilla on hyvä puolusta alatunneilla ja granaatinheittimellä. Tietenkin tässä on riskit. Teidän taakse voi tulla vihollisia, jos he tajuavat, että sinä olet täällä ja tappavat sinut esimerkiksi jollain spailla. Se kannattaa hyökätä vähintään joka ilman suunnassa, että violi ei tiedä tarkkaan, että missä kuljet. Nyt tekin tapoin tuon demonin tuolla räjähteellä vaan ihan sattuvalta. Hän on varmasti vihainen meille, hän on varmasti vihainen, hän tulee kostamaan, mä tiedän sen. Mä haluan nähdä, että mihin tämä johtaa, niin katsotaanpa sitten, mihin se voisi johtaa. Hello Pyro, how you doing today? Se räjähti kauniisti. Olen Paula, ja tuo ei kyllästy. Kun painaa G-tää granaatinheitintä, niin granaatinheitintä kyllä, niin käy noin. Me olemme käppäreitä, how you doing today? Miten? Oo, oh, kiitos Sollier. Nice one. Me menettiin kuolla. No, onneksi Sollier pelasti meidät. Granaatinheittimellä on vaan todella veemäistä osoa vastustajia, jotka liikkuvat ihan saa putin nopeasti. Missä ihmeessä se heavy pyörii? Sitä ei ole näkynyt missään. Alrighty then. Granaatteja tulee! Hello, Scott. How are you doing today? How you doing today, goddammit? Mä vihaan skoutteja. So much! Goddammit! Mä en osaa pelata demomania, ja sitä se on. Okei, nyt kun me kuoltiin kerran tossa, niin minä näytän teille nämä tautit, niin päästään asiaan. Painetaan vaan demomanilla G, kun hänellä on krautit, ja katsotaan mitä tapahtuu. Kaunis hymiö.
Sitten otamme tahmapommittimen. Just like a dance, gonna be okay. To do a jump top days, gonna be okay. Oi pakko tehtyä. Sitten otamme tämän kaljapullon. Alkoholistit täällä tänään. Me ollaan täällä tänään. Me ollaan täällä tänään. Missä on ihmisiä? Haluu ihmisiä tänne saatana. Kiitos, thank you come again. Be okay. Me mennään autoa, Freeza! Pikku päivä, pakki nääkä, pakki nääkä, pakki nääkä, pakki nääkä! Oh my god, me ollaan kyseessä. Me lähetään. Okei, te voitte... Oh my god! I really wanna live here! I really wanna live here. Okay then. Alrighty then. Where is the enemy? Where are you, you son of a bitch? I'm gonna get you. Hello, my friend. How you doing today? Oh my god, me kuollaan. Äkkiä pakoon! Okei, then. Toi ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan. Toist pahin yllätti me. Mä luin, että hän oli... No en mä nyt tiedä, vihollinen. Ja tuulasimme turhaan tahmapommittia kattelin. Oh my god. Mitä? Oh my god, joku tuo vartiotykkiä, me ei oo mentävä auttamaan. Katsotaan, missä päin nyt vartiotykit ollaan tuhottu. Katsotaanpa. Mitä te teette? Minisensori! Käynnistä! Täydellinen suojauskeino. Okei, okay, mä olen aina ollut kokeilla yhtä juttua. Katsotaanpa miten tämä toimii. Älä nyt pilaa tätä! Don't worry about that. Okei, toi meni pieleen uudestaan. Joskus kannattaa tehdä näin, että tavapommittajat kannattaa pyrkiä laittaa salkun keskelle, jolloin vihollinen ei huomaa niitä. Ja sitten kun vihollinen ottaa salkun, painat vaan hiiren niin oikean puolivasta näppetään. Kaboom! Räjähdys! Just like a bitch! Boom! Okei, niin. Katso tehdäpä, missä vihollinen viipuu. Tässä voi mennä hetki. They learn the enemy intelligence. They come in for us. There you go. Cheers, Terveys vaan kaikille. Tässä minä, Tapio taas. Okei, okay, me ei saatu nyt koettaa tätä räjähdettä, koska meidän tiimiläinen on kohta tuomassa salkkua tänne. Niin voi sanoa, että voi pahus. No, mikä siinä? Ei haittaa. Sitä paitsi olisahan se voinut mennä huonomminkin. Me tuossa tapettiin about 2 tyyppiä. Nyt meillä on 9 tappoa, 4 kuolemaa, avustuksia 3, tuomisia 1, paikoa 2719. Kyllä, tällä kehtaa mennä. Okei. Okay. Me ei nyt keretty tehdä mitään, mutta koska me voitettiin, juhlistetaan sitä kaljahörpyllä. Like a boss. Koska tämä mesta nyt lopetti toimintansa, niin no vaihan ne servua. Toivotaan, että siellä menee paljon paremmin, hyvät katsojat. Okei. Okay. Heti kun tämä vaihtuu, let's go. Okei. Okay. Me valitsimme Double Crossi, jossa oli 21 pelaajaa silloin, kun valitsimme tämän. Toivotaan, että tässä on vieläkin, että me saa jotain järkevää aikaiseksi. Olen pahoillani siitä, että no, miten sen nyt sanoisi... Siitä, että meikäläisen niin selostus ei oikein ollut innokas, koska meikäläinen ei tiedä oikein, että miten reagoida demomaniin suhteen. En ole pelannut sillä vähän aikaa valaa klassikolla, se vaatii harjoittelua, mutta aloitetaanpa tämän pelin sinisten puolelta. Tällä ei ole
Täällä on vaan yksi demoman mun lisäksi. No, se on nice. Se on kaunista, se on kaunista. Okei, okay, let's go! Aloitetaan vaan hyökkäystä ammapohmittajilla. Oh my god. Soldier hyökkää kimppuun. Boom, moi. Thank you, Kamaken. Mulla on idea. Hyökätään tuolla tyypin taakse, joten... Tai sniperien taakse tahmapommittajilla sillan alta. Tässä tulee mielenkiintoista. Katsotaan yleisen taakka. Okei, then. Okei, okei. Keep going, keep going. Oh my god. Hän ei nähnyt meitä. Vittu jes, vittu jes. Hyvä, näkikään meitä. Näkikään meitä. Ei nähnyt. Jes, tästä tulee hauskaa. Soldier näki, Soldier näki. Ei kun joo, se olikin meidän pulloa. Vaatii harjoittelua vielä. Oh my god, hän näki meidät pausta. Mä en nyt onnistu. Kaboom! Thank you, come again! Missä sinä menet? Oh my god! Oh my god, me saatiin, moi! Hello my friend, how you doing today? Me ei voiteta tätä, me ei voiteta. Voitettiinpa, yes! We have taken the enemy intelligence. Hello, comrade! Oh my god, ei. Me myötä tappio, me häivytään pois. Mä jää tälle kuolemaan. I don't wanna leave here. I wanna leave here. I really wanna leave here. Okei, okay, tuo oli hyvä. Me saatiin 3 tappua ilman kuolemaa. Tämä on hyvä killer streak, eli hyvä tappomäärä ilman kuolemia. Tästä tulee varmasti mielenkiintoinen jakso. Okei, okay, katsotaanpa. Täällä on yllättävän rauhoista. Ootin vähän enemmän toimintaa tänne. Mennään teleporttiin ja katsotaan, minne se vie. Punaisten spacein! No, mikä siinä? Tätä mä meinasin! Oh my god! Täällä on insinöörejä. Niistä pitää... Ei kun... Nyt enää vaan yksi insinööri. God fucking damn it. Ei! Et ois saa teannut! Nyt ne tappaa meidät kaikki, jumalta faka. Oh my god, mä en halua kuolla tälle. Okei, mä myönnän. Tämä on hyvä taktiikka, tätä meinaan. Kannattaa tehdä niinku vihollisen puolelle engineering space, että tiiviläiset pääsee tänne. Ja koetta suojasta kaikin keinoin, koska muuten kaikki on ohi. Okei, okay, engineer, mitä vittua sä teet? Vihollinen hyökkää ihan milloin taas, sinä vaan siirrät sentriä. Tämä ei ole nyt hyvä hetki tuolle. Älkää siitäkö teidän sentriä, koska vihollinen saattaa hyökätä ihan koska tahansa. Niin ei kannata välttämättä ruveta uhkarohkeisiin tekkoon, jos ette ole valmiita siihen. Okei, tässä käy hyvin. Hello, soldier! Me ei oteta näitä aseita. Mä seitän tämän asejutun taas, koska mä en tiedä yhtä, että onko edes porukka edes kuullut tästä aiemmin. Homman nimi on se, että jos vihollinen kuolee meille, tai jos me menetetään ase, tai jos on mahdollista, että me saa asekäyttöä, me ei oteta sitä, koska me haluamme tehdä tämän ikään kuin aloittaa sille pelin alusta. Me ei tarvita aseita, niin kautta niitä käyttöön, jos me ei löydetä niitä. Sellainen sääntö on. Tämä selitykseni vaihtuu aina joka videossa, mutta se hakee samaa pointtia kaiken aikaa. Jos ihmettelette, miksei ne ole painanut H-ta, miksei ne ole tuota asetta, niin syy johtuu siitä. Oh my god, ei, haluan pois! We need help here! Demoman ja heavy is coming! Tuoda. Please! Somebody! Help me! God damn it! God fucking damn it! En mä tota mustalaskaus löytää! No, tässä näette esimerkin. Me emme ota tätä nyt käyttöön, koska tämä on Demoman jakso eikä Sollien jakso. Niin voimme vaan purraa musta ja sanoa, että... Fuck! Tämä oli paska! Mä halusin Demomania se en Soldierin musta laatikkoa, vaikka tää on kyllä hieno. Mutta palataan takaisin todellisuuteen. Tietenkin mä nyt saan Soldierin musta laatikko. Missä olit silloin niinku 2 episoo
Tai yksi episodi sitten. Missä? Kysy vaan. Me tehtiin meidän työn ja pannaan haisemaan taas. Tuota sentri! Pahus, katsele. Me ei saatu tuottua mitään. Toi snapper tuosta valmiiksi. Piitulitustop! Piitulitustop! Haja! Like a ninja! Tää on yksi mielenkiintoisimmista taktikoista. Mä oon nähnyt yhden tyypin tekevän mulle näitä. Okei, sentry. Kyllä, me tuottiin se. Sä et tee tänne sentryä, ei. Ei hätää, me autoimme. Tämä on meidän perustyötämme. Don't worry, Heavy. We need help you. Okei, okay, VR, you go it. Me kyllä tarvitaan helaa nyt. Me ei pärjätä. Meillä ei ole ammuksia. Meillä ei ole helaa. Me tarvitaan jelppiä täällä. Okei, okay, tämä on juuraa. Tämä on saista. Mä juoksen. Help me. Me ei jätetä sua pulaan. Tosta saa! Kannattaako yrittää meitä? Kiitos, kiitos! Me tehtiin se! Okei, okay. Katsotaanpa tuleeko täältä jotain, joku. Tule sieltä! Tule! Tule! Tule nyt, saatana! Eikö kukaan tule? Selvä, kiitos! Mä halusin tappaa jonkun! Onko se liikaa pyyä, kun mä halusin vaan tappaa meidän? Yhden tyypin, kun oli mahdollista. God fucking damn it. Halusin vaan tappaa yhden tyypin. Ei se voinut olla liikaa vaadittu. Minä en halua enää pelätä yhden tyypin. Me ollaan kaikki paskoja, jumala fucka. Mä en halua pelata tätä peliä enää. Ai, minä hyvänkään mä en jaksa tätä paskoja enää. Tulkaa tappamaan minut, vitun vulkerat! Älä et tulkaa tappamaan mut, saatana vulkerat! Jää tule! I really wanna go here! Ettäkö te parempi pysty? Minä hyökkään täältä! Kaikki on homoja! Okei, toi ei epäilyttävää. Jes, me tuotiin vartion tykki ihan randomisti. Kyllä, jes. Tällä mennään. Okei, okay, let's see here. What we have here? Take that! Me tuotiin taas vartion tykki salaunut tyypiltä, jes! Tähän menee hyvin. Tämä on paras taktiikka ikinä. Me tapettiin Fran. Jes! Se tyyppi, joka teki näitä sentrejä. No, meitä loppuja ammuksessa, parasta lähteä. Me ollaan kusessa muuten. Tämä on siistiä. Oh my god! Tuo ei ollut siistiä. Se mitä meillä on siistiä, ja meillä on noita taamapommeja. Niillä pääset hyppäämään yllättävän korkealle, mutta koska olet alkuperäisessä klassikolla, taamapommit tekee mukavasti damagea sinun ottaessasi siitä, ja sitten kun putoaa. Kyllä, se on todella veemäistä. Mutta onneksi asiat eivät ole niin huonosti kuin voisivat olla. Okei, okay, let's see here. Paus, me ei saatu estettyä häntä. No, minkäs teet? Ensi kerralla sitten. Hetkinen, tuolla ei ole sentriä. Meillä on hyvä mahdollisuus nyt tehdä se juttu, josta mä puhuin. Meidän tavoitteenamme on sitten niin yllättää violien täällä stikipopseilla. Critical stikipopseilla. Oh my god. Ihan perus! Ohtava! Sininen salkku! Kyllä. Tämä on ihan perus!
Salku tuottaa sinistä väriä, ettekö te tienneet? No nyt, vähän tiedätte, arvon lapset. Okei, tässä on vinkki. Nyt kun täällä ei ole engineeriä, tänne pitäisi niin muuttua engineeriksi jonkun pelaajista, koska violien tuen todennäköisesti skoutella hyökkää, he nappaavat salkut todella nopeasti. Emmekä kerkeä reagoa siihen mitenkään. Ei tänään, kamu! Olakaan, ei! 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 Ei näin! Ei näin! En halua! Miksi? Älä vie salkkua, please! Meillä on hyvä suunnitelma, come back here! Okei, tuonne me ei mennä, meillä on liian vähän niin helaa, me tarvitaan helaa. Useimmiten mä olen ollut typerä, mutta nyt en ole typerä. Nyt back backin jäädet. Violinveen salku ja taas se protekti. Mikä teitä vaivaa? Ei näin. Haluatko tapella? Come back, guard me bro! Kiitos! Varoituksen sala, älä koskaan yritä mittaa niin demomenistä. Jos on scout, koska useimmiten pullolla on critical hitti siinä vaiheessa. Nyt meillä ei tuuri, että me saatiin criticalit. Mitä criticalit on? Ne on sellaisia hetkellisiä ylimääräisiä voimalatauksia, joilla me saamme tapettua vihoiset hetkessä. Et, tai me saamme kriittisempää vahinkoa mitä normaalia. Tajusko porukka? Jes, tajusin. Kiitos. Hyvä, että tajusit. Oh my god! Toi ei mennyt hyvin, me räjäytimme itsemme. Noin voi käydä, kannattaa olla varovainen. Noin. Tää toimii viime kerralla, katsotaan miten se toimii nytten. Otetaanpa helaa, me tuulattiin helaa ihan turhan päitä. Miksi se tuo heavy vilkuli mua silleen, että vuottaa? Fuck! Faceillä. En mä tiedä. No, hällä väliä. We don't fucking care. Okei, meillä on täydet helaa. What are you doing, man? Okei, okay, niillä on vielä hyökkää. Siitä sait. Thank you, come again. Okei, okay, toi oli kiva. Uudestaan. Taktiikka. Minä olin tieto tuossa Sticky Bombsia, koska nämä ovat sopivasti tuon salkun sisäpuolella, niin viholi ei näe niitä, ellei jää katsomaan hetkessä, että onko siinä. Me tuottiin scout, tää oli ovella taktiikka. Okei, okay, että on viholi. Mennäänpä kuitenkin hyökkäykseen, muuten me ei vaikuteta kämppereitä. Okei, okay, joku heavy tapetti vähän aika sitten, jos Spy on täällä jossain, missä? Missä you are? Hello, Pyro! Pyro! Hello, Pyro! I coming for you! I coming for you! Where are you going? Hello, my friend! Mistäköhän minä noin arvasin, että tuossa käypi noin? Minä, me autamme sua! Eipä kestä! Oh my god! Tolla on hevillä vielä vähän ekspiin, me pelastettiin! Yes, me ollaan sankareita! Kyllä on Frenna, what the fuck? Nice name, but what? Tuo äkkiseltä mieleen Renamon näistä Digimon Tamersista. Yllättävän hyvä sarja, mä tykkään. Hello my friend! Mitä sä täällä teet? Miks sä juokset täällä? Sun pitäis olla hyökkäyksessä. Onko tuolla juhtaa jotain, sä pelkät niin saatavasti? Oh my god! Kiitos, hevit! Hello! Scout, how you doing today? Kyllä! Tämä on aika tylsän puolinen jakso nyt, mutta vinkkejä piisaa. Oh my god! Miten mä taisin eri? Meillä on kolme! What? He ovat silleen, että yksi esineeri ei riitä, me tarvitsemme lisää. Lisää sentriä. Oi herra Jumala.
Onko näin paljon ollut päämielessä näitä sentrejä meidän jaksossa? No eipä ole. Okei, spaivitsi kämppiä. Noin. Ihan perus sininen hehku. Ja ihan perus meininkiä. Täällä on 3 engineeriä, 3 sentri täällä, kyllä. Tällästä ei voi olla, missä te olette ollut kaikki muut kerrat, kun me ollaan hävitty? Missä? Kysyn vaan. Hello! Omakaan, me olemme jo 2 tyyppiä. Tämä on hyvä meininki. Tota skoltti nyt varmaan vituttaa ihan kympiä, mä uskon. Pakoon. Hän tulee. Kuka ampuu minua? Minä olen täällä ihan rauhassa. Ihan perus meininki. Ei! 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 Ei taas! Me pois! Me pois! Sulla ei ole oikeutta olla täällä! Ette tule! Jättäkää kamuni rauhaa, jumata pakaa! Tää on pääkiä, jumata pakaa! Okei, tämä on aika hauskaa. Kuule, Engineer tekee teleportit. Me räjäytämme sen ilmaan noilla Stigibobsella. Hello, comrade! Hello, Scott! Onko tuo muuten sä... Ootko se sama tyyppi, joka mä tappautin... aiemmin? Joo, taidot olla sama tyyppi. Sua vituttaa, mä tiedän. Haista! Jumata pakaa! Toi täydellinen teleporttikämpin mesto. Miten sä kehtasit ottaa ton pois? Mä en ymmärrä. Oh my god, ei näin, ei näin! Mä perun kaiken, häipykää! Kyllä, me tapettiin! Come back here, you son of a bitch! You fat boy! Oh my god! Kattelet! Miks mä en kattonut alas? Mä oon typerä! God fucking damn, romikki! Just tätä mä meinaan! Mä olin ennakkoluulonen! Mitä?! Batman maskinen sniper! Kaunista! En olekaan näyttänyt aiemmin. Mutta nythän on tuolla punaisten puolella kuin mikäkin Rambo hyökkäyssä. Kyllä, kaunista. Mä luulen, että se engineer palaa takaisin. Okei, then. Et sä opi, että ei hyökätä yksin! Niin prsyläppäjä! Mikä sun nimi onkaan? Katsokin tämä. En oo sais lausua sitä. Täällä ei oo ketään. Okei. Tää on perusmeeninkiä. Missä te kaikki olette? Ei! Ei! Sinua mä vähintään haluan! Painu vittuun! Painu vittuun! Painu vittuun! Romiikki, huh! Mä haluun elää täällä! Hyvä Stigibobs! Nyt mä muistan, että miksi mä rakastin teitä niin paljon. Häivä pois! Toi oli tuuria! Toi oli ihan saatanan moista hyvää tuuria nytten! Okei, okay, missäs mennään? Hello! Miks sä jäit siihen? Kiinnostaan tietää. Mä otan tämän todella vakavasti. Siksi mä en puhu tässä paljon nyt mitään. Tässä tulee hiljaisin jakso, mitä mä oon ikinä tehnyt. Okei, okay, tämä on lakiva pelaaja. Hän... Oh my god. Hän näki meidät. He see us what we doing here. Oh my god! Hello, Pyro! Hello, comrade! Hello, Pyro! Come again! Käynnistä! Täydellisesti meni tänään tämä. Kuole sitten!
Makivaa! Engineeri ei tarvita. Saat kuolla. Uskomatonta. Näin meillä ei ole mennyt koskaan aiemmin demomania. Ja tämä on hyvä. Tämä on todella hyvä. Pahuus. Hän poistui pelistä. En tiedä mitä hänelle tuli. No, mikästä, että meillä on yksi insinööri vähemmän. Ei se ole maailmanloppu. Voitota Pyron parkaa. Häntä varmaan vituuttaa nyt ihan kympiä, kun me räjäytimme hänet. Hän varmaan tuntee, että sä oikeesti todella ääliöksi nyt. En yhtään ihmettele. Niin kyllä minäkin tuntisin. Tuskaan pois. Olen tuntenut itseäni monta kertaa typeräksi. Demomanilla menee nyt hyvin. Mutta jos meillä menee hyvin, se on paha ennen. Tässä ei käy hyvin. Kohta tulee joku vitun heavy medikarmeen jo saatana kohta. Joo, me voitetaan jo niin varmaan. Kuitenkin tässä vaiheessa on niin vihollien voittaapi. Ei olla varmoja vielä. Kaksi hallintaa ja... kaksi hallintaa. Mikäs siinä? Tämä menee hyvin nytten. Okei. Okay. Me hävitään kuitenkin. Mä veikkaan, että me hävitään. Victory. No, mä oon paska veikkaamaan. Yes. Kalja pulla attack. Where are you, my comrade? Where are you? Missä olla? Tämäkin päättyi. Come on. Ei näin. Mä haluun kunnon. Peliä. Tää on hyvä servu. Mä arvostan tätä. Vaihdetaan toiseen. Vielä yksi servu, se on siinä. 3 voittoa, kyllä. Näin kehtaa mennä. 3 voittoa, näillä kehtaa mennä. Kyllä. Jos mä muistan oikein, ellei me hävitty yhtä. No, en muista nyt. Okei, valitsemme vielä yhden servun. Tää on hauska. Pitää myöntää, vaikka me ei löydettykään demomania vielä yhtäisin, että... Mennäänpä lipunryöstöön jälleen kerran. Katsotaan, miten tässä käy. Okei, let's go. Taas Double Crossissa on 21 pelaaja. Tämä on hauska. Okei, let's go. Okei, mikä teillä on tänään täällä meininki? Liitetäänpä nyt väliä punaisten puolelle. Punainen on meidän lempiväri. Niin liitetäänkö punaisten puolelle? Oh my god! Ei! Me pois! Okei, hullu sollier heti alussa. Tämäpä on lupaavaa, tämäpä on erittäin lupaavaa. Hyökkäyksen! We are huffing up up in the way! Katsotaanpa miten käy, kuollaanko me? Going to be the holy crap! Me ei voida laskeutua! Me ollaan kusessa. Me ei tulla selviämään tästä. Me kuollaan, niinku tuo. Come on! Hello, comrade! How you doing today? Sticky bombsit! Miten mä olen saattanut unohtaa teijät? Te ootte oikeesti maailman parhain ase nyt, mitä minä tiedän. Tämä on paras klassikkoaseistus, mitä mä oon ikinä tehnyt. Tai klassikkoaseinen video, mitä mä oon ikinä tehnyt. Tää on parasta. Okei, katsotaan metsälankaa uudestaan. Et varmaan meidän parempi tehdä jotain hyödyllistä. Okei, engineer on sillä. Tämä on menneet hyvin. Mä en tiedä uskalletaanko me sitten tehdä tuota, kun me ollaan engineerejä. Mini kritikalit. Hello my friend! Okei. Hän tietää meidät. Me lähdetään pois. We are here. Right now. Hello! En ole spy! Okei, me voi... Hei vittu, vaihtaa invasio. Selvä. Miksi tämä latautuu niin hitaasti? Mä vihaan teitä. Tämä on hitaa lataus, mitä mä oon nähnyt ikinä. Kiitos! Okei, nyt meillä on helästäänä. Uudelleen hyökkäykseen. Ei, tulitetä meidän ystäviä täällä. Selvä. Okei, where are you, my camera? Kritikalit! Ja
käynnissä. Okei, hyökkäykseen taas! Hyökätään nyt eestä! Me vaaditaan haastetta! Hyökätään eestä! 4 tappua! Me vaaditaan haastetta! Okei, missä te kaikki olette? Hello Soldier! Hello Pyro! Me ollaan best friend forever! Okei, tällä ei mene hyvin. Minikritikalia ei taas! Wii! Täällä ollaan taas! Kannattaa varoa, kun käytätte Sticky Bobsia, että teidän kannattaa ottaa helasuomia, koska muuten te räjätätte itsen. Se on seuraava vinkki, jonka annan teille. Oi, kumpa me löydettäis Lemonmanille aseen. Nyt tässä, että tää olis hauskaa. Okei, then. Hello, Pyro! Not today. Hello! Kyllä. Ei vai! Toi se aiempi vaan, joka lähti hyökkäykseen. Siitä sai. Et vainota meidän kavereita ilman rangaistusta. Se on sääntönumero 1. Mä en hylkää kaveritani. Heli, what the fuck are you doing? Okei, then. Parempi lähteä pakoon. Parempi lähteä pakoon. Hei, come back, ei ole päästä. No joo, ei viititä välittää susta. Pakene vaan se kerran. Ottako te tosissanne? Noin sitä pitää. Toimittakaa nyt se salkku perille. Okei, musta tuntuu nyt pahalta. Meillä menee yllättävän vielä 6 tappoa. Mua käy vähän sääliksi. Mua käy nyt oikeesti sääliksi. Te varmaan juttitte miksi. Se on hyvä, että ollaan voiton puolella, mutta syy on se. Mä en halua olla näin epäreilua puolella, että toinen puoli on näin häviöllä. Tää on epäreilua. Mutta en mä kehtaa liittykään sitten vihollisten puolelle, vaan siksi, että toiset ei liity. Haluan nähdä välillä, että miten hyvin tämä jakso menisi, jos mä en olisi niin jalo. Minun luonno on sellainen, että jos on häviäjän puoli, minä pyrin auttamaan häntä kaikin keinoin. Tai sitä puolta kaikin keinoin, että mä en välitä voitosta niinkään, vaikka ehkä pitäisi. Niin se on minua vika. Victor. Hello! Okei, nyt meitä on vähemmän. Tästä tulee nyt vähän reilupi matsi. Let's go! Let's go, let's go, let's go, let's go, Mike! Oh my god, sniper meinas ampuu meidät. Oh my god, me juostaan. Se on vähän viksumpi ja sen myönnä. Katselet! Joo, toi on vähän viksumpi tyyppi. Se nähtiin, hän tiesi suunnitelma. Hän tiesi, että mä aikoisin räjäyttää heidät, niin siksi hän kiersi ja tappoi. Molemmilla puolilla on menossa toistensa salkut. Tämäpä on nyt vähän tasaväkisempi puoli, uskoisin. Sulla on nuoli sääressä ja sä juokset. Ihan perus. You failed. The enemy has secured our intelligence. Mitä varten sä juokset siinä edestakaisin kuin joku päätön kana? We have dropped the enemy intelligence. Okei. Katsotaanpa, että miten hyvin tämä menee. Miks sä oikein ylös? Mä oon jäät siihen mallottamaan. Sori demo. Eiku sori Heavy, en voi auttaa sua. Sä palaat todennäköisesti kuolijaksi. Joo, ei palannut. Miksi sä et mee akkeen hellaa? Hello, comrade! Hello!
Thank you, come again! Mene kritit, yes! Tämä on kaunista. Tää on kaunista, mä tykkään niistä. Mitä? Hello! Älä tee noin minulle, Wolverine! Oh my god, Wolverine! Siisti nimi. Ja logokin joku Wolverinella. Kyllä, asianmukainen nimi. Pelottava, se vaan... Sä olisit mun polttanut, miksi sä polttanut mua? Sä vaan työsit mut pois! Pelaajien logiikka! Jätä mun menik rauhaan! Se on kaunista nähdä, kun kaverisi palaa, sä et voi tehdä mitään. Mutta onneksi menikille tulee kaikki aika elää, niin ei tarvitse murehtia. Hän selviää, mutta hän tarvitsee lisää healtia. Okei, hyvä. Hänellä on nyt puolet ainakin. Se on hyvä. Pyro taas! Onnakaan tuon Pyroossa! Se tekee rifletejä niinku hiiren oikeapuolisella painikkeella. Kiitos! Me ollaan joka paikassa. Me autetaan! Et miten mä otan tätä peliä tosissani, koska mä olen hiljaa. Kun mä oon hiljaa, niin se kertoo sitten, että mä otan pelin vakavasti. Mutta sellainen on hyvä, että kohtuu verran puhetta, eiks je? Okei, pelataan tälle ja katsotaan, että jos löytyy jotain kommentoimisen arvosta. Älkää järryttykö sitten, jos tulee pitkä hiljaisuus. Идите! Я велик! Ei minun vuorollani! Sä voit tuota sentrin milloin haluat, mutta salkkua et vie. Se on yksi asia, joka on varma. Niin kauan kun mä oon Demoven, salkkua ei viedä, jos mulla on siinä stickipopseja. Se on lupaus. Sä et osaut parantua tuo, eikä varmaan kovinkaan moni muukaan. Kun se mä oon toisaalla. Hyvä, että reagoin nopeasti. Jos se olisi ollut scout, se olisi varmaan saattanut kuolla tuurista, mutta muuten ei. Okei. Violi ei hyökkää ihan tosissaan nyt. Katsotaanpa, että mitä voimme tehdä aikaiseksi tällä puolella. Okei, sieltä tulee granaatteja. Tämä ei lupaa hyvää. Hello. Okei, sieltä tulee Solieri ja Medic-porukka. Tämä ei lupaa hyvää. Hyvä, että sinä ymmärrät tulla. Kyllä. Oh my god! Toi on taitavasti sama Soldier! Hän on todella ottanut päähänsä! Hän otti todellakin päähänsä! Pois siitä! Boom! Random kritiikali! Kabim! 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 Ja vielä kolmas! Mä vihaan sua, Soldier! Mun kavereita ei kiusaa! Ei tänään!
Tää on kaunis, minä tykkään tästä Stigibobs jutusta. Katsokaa tuota upeaa dispenseria. Se vaan tuhoutuu. Hyvästi dispenser. Eli upean elämän. Rest in Jesus. Ja sinusta tulikin salkku. Äitisi on aina halunnut sinusta jotain kannettavaa. Siksi sinä päätitkin ruveta salkuksi. Oh my god! Demoliitti tän mukaan! Hän tajuu asuintana, tästä tulee kaunista. Oh my god! Violliset hyökkää. Ei tänään! Luetko mennä tuohon halpaan? En mene! Ei tänään! Oh my god! Violliset on tosiaan! Oh my fucking god! Ne mekää laumalla! Kyllä, kaunista, kaunista. Meillä ei ole yhtään engineeriä mitään! Ei nyt, meillä alkoi mennä hyvin! Ei taas, mä ajattelin, että me saatais voitokas jakso tästä. Ja te teette mulle näin, ei ole reilua hei. Okei, porukka lähtee meidän luulta pois, ei ole reilua. Hello, ei näin! Tää on meidän reviri. Hyvästi. Ei näin. No, mikä siinä? Me saatiin hyvää jakso tähän väliin, joten ei haittaa vaikka hävitään. Kiitoksia erittäin paljon teille, kun katsoitte tätä jaksoa. Tämä oli kautta aikojen erikoisin jakso, mitä mä oon nähnyt. Hetkinen, se ei oo ohi vielä. Mä luin hetken, että oli ohi. Tässä ei kyllä käy kuitenkaan hyvin, koska vihollinen tulee hakemaan salkkua. Pinit engineer. Pinit engineer here. Mulla ei ole aikaa laittaa tätä nätisti. Oh my god, saako tulla takkaa? Hello! Hello, Fräulein! Hänen puolelle ei tulla niin helposti. Hän näki sitäkin bombsit! Ei tänään! Pahuus! Nyt tästä tuli epäreilut puolet, mutta me ei hyökätä! Me ei välitetä enää hävitäänkö, me ei vaan taistellaan! Niinku kuuluukin! No, me pärjättiin ihan hyvin! Kiitoksia tämän kertaisen jakson kattomisesta, toivottavasti tykkäsitte tästä, toivottavasti niin saitte tämän päivän naurut tästä uudesta salkkutekniikasta ja ennen kaikkea toivottavasti opitte tästä jotain. Seuraavaan kertaan, se olisi kuukausi sitten, moro! Päätetäänpä tämä sitten tyylikkäästi. Toivottavasti saitte tämän päivän naurut ja nähdään taas seuraavassa jaksossa ja muistakaa tykätä ja kommentoida videon. Ja muihin videoihin. Sayonara!